Eduskunnan täysistunto toimitetaan nimenhuuto. Eduskunnalle ovat saapuneet vastaukset 30 kirjalliseen kysymykseen. Päiväjärjestyksen kolmantena asiana on täydennysvaalit eräiden valiokuntien varajäsenten määrän lisäämiseksi. Totean, että vaalit ovat yksimielisiä. Eduskunta valitsee jätettyjen ehdokaslistojen mukaisesti valiokuntien varajäseniksi edustajille toimitetussa asiakirjassa luetellut edustajat. Täysistunto keskeytetään mietintöjen pöydällepanoja varten ja sitä jatketaan kello 14.30. Istunnon keskeytyksen jälkeen tässä täysistunnossa on vain pöydällepanoja. Päivän toinen täysistunto alkaa noin 15 minuutin kuluttua ensimmäisen istunnon päätyttyä. Siinä käsitellään ensimmäisessä istunnossa pöydälle pannut asiat. Ja edustajille vielä tiedoksi, mikäli perustuslakivaliokunnasta valmistuu tänään kahteen asetukseen liittyvät mietinnöt, pidämme vielä kolmannen täysistunnon sitten iltapäivällä. Eli täysistunto keskeytetään. Pöydällepanoa varten esitellään. Nyt keskeytetään ja istuntoa jatketaan kello 14.30. Keskeytynyttä istuntoa. Ja pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 4., 5., 6., 7. ja 8. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietinnöt pannaan asian kiireellisyyden vuoksi pöydälle seuraavaan tänään 3.4.2020 pidettävään täysistuntoon. Hyväksytty. Ja mietinnöt pannaan pöydälle seuraavaan, eli tänään 3.4.2020 pidettävään täysistuntoon. Ja eduskunnan seuraava täysistunto on siis tänään perjantaina 3.4. kello 16.00. Tämä istunto on päättynyt.